Joona Monto, kauden toinen harjoituspeli Kiekko-Vantaalla takana ja siitä 3-2 tappio rankkareilla Skanevaa vastaan, sun mietit ottelusta? No vähän oltiin kyllä jossain muualla kuin Imatralla, kun kiekko tippui jäähä, että oltiin aika unessa. Kaveri tuli hyvin peliin, mutta mun mielestä aika semmoista nousujohteista peliä, mutta tosi paljon kyllä parannettavaa vielä. Et siellä oli paljon oli hyviä juttuja, mutta sitten oli kyllä paljon semmoisia juttuja, mitä pitää parantaa. Semmoisia huolimattomia virheitä, mutta tästä on ihan hyvä lähteä rakentamaan. No sulla erikoinen pelin saapuminen. Olit Jokereiden kanssa Pietarin turnauksessa pelaamassa ja sitten tuosta bussi koukkas teidät mukaan tuosta noin matkalta. Vaikuttiko se yhtään tavallaan peliin valmistautumiseen, että matkustusta alla? No ei tosta nyt niin pitkä matka ollut, että varmaan lyhyempi matka oli kuin muilla eillä, mutta totta kai oltiin viime keskiviikosta asti ollaan oltu Pietarissa, siellä oli 4 peliä, sitten parissa pelissä pääsin pelaamaan. Et sillä lailla kumminkin rankka rupeaa, mutta ihan yllättävän hyvin silti jakso. Ei se valmistautumiseen ole mitään vaikuttanut. No kerro vähän sun pre-seasonista. Sä oot ollut tossa tosiaan Jokereiden mukana pelaamassa ja saanut siellä antaa näyttöjä. Miten sulla on pelit siellä mennyt? No, nyt taitaa olla kohta 6. viikko, kun ollaan painettu hommia. Että ollut ihan siisti kyllä päästä näkemään, mitä se Euroopan huippujoukkue, mitä Jokeritkin on organisaationa, niin ihan hienoa olla päästä siihen mukaan ja näkemään, mitä se homma on. 3 peliä pelannut nyt pre-seasonilla ja on ollut ihan hyvä, tai ihan kiva päästä sinnekin pelaamaan. Ja on nähnyt, että pystyy niinku pelaamaan omilla vahvuuksilla siellä. Et on mennyt ihan hyvin pelit, mutta kyllä sen näkee, että kova niinku taso on siellä. Lohidebyytissä heti maali. Kerro vähän siitä. No joo, päästiin siihen ekin kanssa 2-1 ja ei oikein ollut syöttöpaikkaa, koitin sitä katsoa viimeiseen asti, niin päätin laitoin silmätkin ja sinne päin, niin napsahti sitten kiekko maali. Jes, perjantaina jatkuu silloin Skaneva uudestaan vastassa Tikkurilassa. Minkälainen toi vastustaja oli, jos sitä arvioit? Vastustaja oli kyllä odotettu hyvä, että se oli aika tasainen joukko, että ei siellä ketään erottunut, että oli mitenkään hyvä, mutta ei oli tosi tasainen. Kaikki oli hyviä pelaajia. Ei mitään. Huomasin, että mitä ne taisi olla viime kauden finaaleissa niiden sarjassa. Kova oli kyllä vastus. Lähdetään ottaa revanssia sitten perjantaina. Kiitos. Kiitos.